Jees. Kuten luvattiin, tänään jatketaan Agatha Christie. Mä äkkiä tääkään tänne King Diamondin levyn tänne. Koelmi. Fatal Portrait kannattaa kuunnella. King Diamondin ensimmäinen soolevy. Helvetti hyvä. Varsinkin kappale Dressed in White, kunnon bangeri. Heavy tyyliin. Mutta ei siitä sen enempää nyt. Tätä paskamakkaraa taas. Walkthrough tuohon esiin. Tässä on toi Bumblebee fucking paske. One got in the chancer and then there were four. Siihen. Missing gun. Siitä me jatketaan. Agatha Christie. No niin. Yes sir. Ei muuta kuin höpöttelen taas kaikille tekee optional puzzleja. How are you holding up there? I'll be fine as soon as Philip returns. Any idea why Miss Brent might have gone to the apiary? Even with her belief in divine intervention on her behalf, I don't see her going there of her own free will. Thank you for your time, Miss Clayton. What can we do to best protect you, Judge? We must protect each other. Miss Claythorne is right. It may be only my ego insisting I'm the next victim, even if I am. Owen is mä saan hahmottaa, onko tää näyttänyt vinossa vai ei mulle. Onko siellä mitään väliä? Mä en tiedä. Voisin uuden tietokonepelin toi ihan lähellä toi näyttö muutenkin, mutta olkoot nyt saatana. If I'm guarded, he may well pass me over. Perhaps drop his little rhyming schemes entirely. The innocent among us are all equally at risk. What's your opinion about how Miss Brent got to the apiary? That one point has been worrying me like a bit of beef stuck between my teeth. It seems obvious to me that she wasn't carried. She was lured there. How, I don't know. But it had to be by the one person amongst us she would trust implicitly. But who would that be? I'm afraid my deliberations have come to focus on you, Miss Claythorne. If you gentlemen will excuse me. Vera, you shouldn't be alone. As long as Philip and Mr. Blow are together, and you three remain together, I'm perfectly safe. Yllättävää, nainen ei voi pärjätä yksin. I appreciate your candor, Judge. Se on varmasti vaan joku kuiskan Jeesus, niin se nainen on lähtenyt kävelemään sen mehiläisfarmille. Ei se ole sen vaikeampaa. Sen kanssa. Toi musiikki ei nyt tuntunut toimivan siinä, kun sen piti rauhoittaa sitä Veeraa. I'm not sure I could give you much of a game. Hands are a little shaky. But I'll try if you like. Excellent. Vähän rapulaa pukkaa. Mä en jutellut sille lääkärinille. No mihin ne meni sitä snookeria pelaa? No ei tohon ainakaan. Ulos voi mennä, okei. Selvä. Missing gun. Se yksi lähti hakemaan sitä asetta sieltä ylhäältä, eikö se näin ollut? Niin pitäisikö meidänkin mennä ylös? Mä en oikeesti tiedä, mutta... Long time no kävelydemo. Tai sit mä en vaan muista. Niin toi on Veski. Tää on kenen huone tää? Mä en enää muista näitä, että mikä on kenenkin huone. Toi on se käytävä. Tuskin sinne tarvii enää mennä. Tää on se Döda Marston. Mä en varmaan ei oo mitään. Mä en näitä vessoja kattoo, mä oletan, että niissä ei oo ketään. Vaikka se yksi poliisi kyllä hengas se palvelijoiden vessassa yhdessä vaiheessa. Tää on pelaamassa snookeria. Tai ainakin väitti menevänsä pelaamaan snookeria ja ei valheesta kiinni. Tää on tää. Better to let the dead rest in peace. Niin tää on kuollut. Niin tää on se saakuti Jeesus mummo. Se oli kova meikka.
Tai niitä ei päättänyt. Tää ei ole vielä dödaa, mutta tää onkin verhuone. It was in that table, I tell you. I'm going to search you whether you like it or not. You fool. Can't you see the lock's been forced? Narracot, will you help me search him? I won't resist. Nothing. Now it's your turn. Sitten Narracotin takataskussa on se. And you, Mr. Narracot? Go right ahead. Nyt se löytyy sieltä. Nothing. That leaves Armstrong, the judge, or Miss Claythorne. The killer could have simply hidden it somewhere. I'm gonna search everyone anyway, and if it's hidden, I'll find it. And I'm starting in here, if Mr. Lombard has no objections. Help yourself. Try not to make too much of a mess. There's no Rogers anymore to clean up. Mikä mun naapu? Don't distract me. I'm busy. Tai sit nää molemmat ihan kauhean I've mun answered naapäitä. enough of your questions for now. Thanks. Tosi yhteistyökykyistä jengiä. Alkaako vähän pinna palaa? Eikä paineensietokyky ole kohdilla? Pitäisikö mennä vähän taussille töihin, niin oppis paineensietokykyä? Niin. Ja oppii myös burnoutin, milloin lähtee kaikki paineensietokyky pois sit lopullisesti. Ehkä ne on ollut taussilla töissä, niin alkaa heti hajoon pää, kun tulee stressi. You never know, you never know. Mitäs tää lääkärihuone? Sen piti olla pelaamassa snooker. Voinko mä nyt vihreä ottaa siitä tai... Nothing out of order in here. I'd best not take anything though. I'm sure he would notice. Ota se sen taskumatti täältä. Ei se voi ottaa sitä. Balcony. Täällä tuskin on yhtään mitään. Mennään ulos. Mä en tiedä mihin mun pitää mennä. Veski. Mites keittiö? Amazing. Onks täällä vessassa taas joku? Ei. Mä edelleenkin vituttaa se jauhoista löytynyt patteri ja se omenasiideri niihin piikkipensaisiin. Omenasiideri ja piikkipensaisiin, niin nälkäiset vuohet syönyt. Miksi ne vuohet ei syönyt sitä piikkipensasta muuten vaan, jos niillä on nälkä? Niillä on jano. Mihin mun pitää mennä? Mennään täältä ulos. Tän hieno demonsa ei katosta. Onks tää mitään? Mihin se Vera meni? Meniköhän se dramaattisesti vesisateella Gothic kallio istumisella? Itsekin harrastan sitä kyllä ja nuorena harrastin paljon, kun lähellä lapsuuden kotia oli semmonen kallio järven rannalla ja sieltä oli hyvä katsoa jotain auringonlaskua ja pohtia syntyjä, syviä ja masentua. Suosittelen kaikille. Ei ehkä sitä masentumista, mutta syntyjen syvien pohtimista kalliolla auringonlaskussa. Kyllä siinä ihmisen sielu vetää. Onks tää generator on? Working. Yeah, generator is full on working. Yeah, baby. Milloin se hajoaa, niin mä voin tehdä sille jotain. Sekin on varmaan optional. Pääsikö täältä nyt yhtään mihinkään tähän? Mennään tonne rantaan. En tiedä miksi, mutta mennään. For the fun of it. Mulla on se beacon muuten nyt mukana. Eikö se oo? German Naval Homing I see Beacon. nothing remarkable. I can't take that apart. Can't take that apart. No lyöppä sitä kuin jollain oikein tuuttömääkin. Tuolla tiirikoissa. Those don't work together. Those don't work together. Tuolla mosalta. I can't get them to fit. I can't get them to fit. Tuolla lyöt. Those don't work together. No kyllä workkaa, kun lyöt sitä lapioon. They don't get along. Okei. No meillä on nyt
artefakti. Voidaan myydä se lemmykilmisteri sitten kun kuollaan. Mitähän mä tuolla beaconilla teen? Pitääkö mä jättää se tonne välkkymään ja vilkkumaan? Tuolla beachillä tuskin on ketään. Se yksi kuoli jo sinne. En mä kyllä jaksa mennä tonne liikaa ruutuja. Kuitenkaan on yhtään mitään. Ja ylös. Sitten tänne. Hyvä se jättää Gothic iskemässä se yksi. Miksi mä voin laittaa tätä tänne niinku semmoseksi beaconiksi, että joku laiva joskus voi ehkä löytää tämän. Tee sitten jää sama. Ole sama. Mitä tää gääskääni? Vitsi kun tuli nukuttua ihan tosi huonosti. Helvetti. Joku vapailla jotenkin tosi paljon huonommin. Mutta toisaalta pääsi joskus 6-7 aikaa lähtee kissavahteille, niin se oli ihan hauskaa. Kun illasta mennään sitten uudestaan taas 6 aikaa. Mitäs siihen on muuten aikaa? 3 tuntia, ei paha. Missä se Vera on? Missä se Judge on? Missä se lääkäri on? Todella ahdistunut. Kun ei ne ollut tässä. Hei, onko se leffateatterissa se Vera? Vera. Well, Doctor? Ne on ilmestynyt yhtäkkiä tänne sitten. If it fails... Mr. Narracott. Any luck finding the revolver? None. Mr. Bloor has searched us, and I heard Miss Claythorne yelling at him to watch his hands earlier, so I suspect she's been searched as well. The murderer has had plenty of time to devise a hiding place. I don't fancy it will be easily found. If you'll excuse us, we'll continue our game. Tosi ärsyttävä, kun piti eka mennä sinne se 2 tyypin keskustelu siitä, missä on asecheckit. Niin sit noi ilmestyy vasta tonne saakutiin. What's this? There's something written on the bottom of Narracott's plate. Solidamide. Solidamide? My dear sir, that is a deadly poison. Owen has undoubtedly poisoned you. Is there an antidote? Yes, turpentine oil, but I have none in my bag. I don't feel anything yet. How long do I have? You won't feel anything until you can't feel anything. You have an hour or so, I'd estimate. No more. I say, turpentine oil can be found in Bellman's Universal Embrocation, a patent medicine for rheumatism and minor aches and pains. I never prescribe it. It can cause a nasty rash if over-applied. But there may be some in the house. Beastly night again. I can't see why anyone would want to build a house here. With war coming on, it may be useful as a coastal watch post. Tosi outoja hyppäyksiä cutscene hommiin ja kaikkea. No nytkö se generaattori menee pois päältä? Sen mä sanon vaan, että typerä kun pitää tästä tietosjärjestelmässä mennä huoneita läpi, niin sitten ne ilmestyy aina tonne, sä kerrot semmoista ympyrää ja kehää. The generator again. No one's going out in that school to repair it this time. Obviously the waiting is over. Mr. Owen has made his next move. We mustn't let our guards down. Only one of us can be alone. The rest must always stay together until that person returns. May I claim that privilege, Judge? I'd like to go get my wrap. Of course, my dear, but don't be long. I shan't. I shan't. No vähän nopeampaa voisit kävellä, jos pitää niinku nopeasti tehdä hommat. Do you really think there'll be a war, Saakutti Judge? sentään. I don't see it myself. One world war should have shown any sensible person the folly of such a course. My dear doctor, if there's one thing I believe Mr. Hitler is not, it is a sensible person. Puuja, servattu. That
That was Vera screaming. I think it was coming from her bedroom. Se on se Lombard kuolee. There's a wind coming from Vera's room. Ow! No nythän alkoi tapahtua jännittäviä asioita. Askeleiden ääniä, ukkosen jylinää, mies kaatuneena portaissa, aseen laukaus. Mahdollinen That myrkytys. sounded like it came from the dining room. No voidaan nyt päättää mihin sä haluat mennä, herra jumala. He's been shot. Death must have been instantaneous. The figures! Look at the centerpiece. They say trouble comes in threes. It would appear that they're correct. First poison, then the generator, then the poor judge. Ei mikään pahaa, mutta tää nyt hyppii jotenkin ihan älyttömästi. Yhtäkkiä tulee jotain juttuja, just yhtäkkiä kun katsiin, sit tapahtuu taas jotain. Sit toista äskeisestä, he's been shot, yhtäkkiä mä oon ulkopuolella. Ja tää rennosti pohtii, first the poison. Ja sit on sille, ai niin, minut on myrkytetty. No ei se mitään, minäpä lähden korjaamaan generaattoria, koska minulla on tunti aikaa. En mä nyt usko, että tätä on myrkytetty varmaan, mutta kuitenkin pointti, että jos on, niin tunti aikaa, että tässä sitä vaan saatana palloilla. Menemään. Tääkin on ihan varmasti optional. Mä menen silti tekemään. The generator appears to be broken. Jees. Voiko se tehdä asialle jotain? This petrol tank is empty. The petrol tank is empty. Vihdoinkin täällä saatana bensaa jotain käyttää. The petrol tank is now full. I'd better turn the generator back on. Ai se oli vaan bensasta kiinni. Okei. Aika paska juttu. Mä luulen, että siinä on joku pieni palapelipulsyötiivinen juttu. Mä sitä loistaa mun aivoilla. Kierretään tätä kautta vaikka huvikseen. I'm not feeling so well. I should try and do something about it. No nyt se on no, ei tunnu kovin hyvältä. No mitäs sä haluat tehdä sille? Sulla ei oikein oo mitään. Jauhoo suuhun ja vähän tosta vittu juustoa. I can't take that apart. Kuule, vedäpä toi glass of apple juice, se auttaa kaikkea. Ja vähän hunajaa, sehän on antidesinfioiva. Antidesinfioiva, mitä vittua? Desinfioiva. There is no cause for that. Tosi hyvä aine, antidesinfioiva aine. Ei semmoisessa ole mitään järkeä. Narracot, leave the investigation to me right now and find yourself an antidote. Sir, I again must say in my medical opinion, Bellman's universal embrocation is your best chance to counteract the poison. Pitääkö mä mennä sinne studyin? Lukee vähän kirjoja. Wargrave on justice. I can only imagine the egotism that lurks within those pages. Niin se on Wargrave, se... Niin se Wargrave on se vitu jutke. Aivan. Menipä kauan taas sekin hahmottaa. Ei muistia aikana. Voisiko te heittää jotain bookia mulle? Navigating the panic burning of Devonshire's diary. Mä hauksin tuota takaisin itselleen. I think I heard a click. I could be imagining it though. Onks toi medical... Niin. Kenen tää edes oli? Let me examine this further. Joo, ei mikään brand. Hei, onks sillä joku piikki, minkä mä voisin ottaa itselleen? Mitä kirjoja täällä edes oli?
jotain. I Eikö ne ole think kaikki I heard jotain a click. I could be imagining. saakeli purjehduspaskeita? Joo. I think I heard a click. I could be imagining it though. Tää ärsyttää kans tätä jamaa. Mut kun siihen ei tuu kovin helposti, kun se tulee täällä vähän tossa kohdassa. Tossa kohdassa. Vähän huonosti tehty. Toi jauhoastia ja ne saakeli piikkikasvit ottaa päähän niin uskomattomalla tavalla, ettei. Ei tänne pääse. Mä en välttämättä halua sinne. Mut mistä mä löydän sen, mikä se ikinä olikaan? Bellmans joku. Onko se niinku joku lääketieteellinen kirja vai joku aine vai mitä helvettiä? Luulisin, että se on, tai siis tulisi fiilis, että se on joku lääkärikirja, että sieltä voi katsoa sen. Better to let the dead rest in peace. Niin vois katsoa, niin tää on tää jutkehuone. Mitä se teki siellä yhdessä? Eiku niin, se oli se, kun se oli katsomassa sitä Sergeantia, kun se oli kuollut aivan. Siellä pinkissä. Mä koitan koko ajan, tai sä koitat, mutta niinku yhdessä tätä tehdään sinä ja minä, tietokone hahmo. Niin. Niin, että löytäisi jonkun antidoten silleen, niinku tiedättekö te... Jostain lääkekirjasta ja sit voitais alkaa pohtimaan, mistä sitä löytyy. Tiedättekö? Se oli se mun idea. I see nothing remarkable. I see nothing remarkable. Otetaan joku lääketieteellinen kirja, katsotaan sieltä antidote ja etsitään sitten, pohditaan mistä siihen löytyisi ainekset. En mä tiedä meneekö se niin. Kaikki on ihan dödä. Various toiletries. Nothing of interest that I can see. Various toiletries. Nothing of interest that I can see. Mutta miksi sä sanoisit, että various toiletries? Nothing of interest. Ei tätä voi avata. Mystinen äänenpaino. Joo, täällä taas. Vittu mä sanon. Tosi rumasti laitettu nämä matot tähän huoneeseen. Siis oikeesti, kutsukaa nyt joku Teuvo loman paikalle ja nopeasti. Tääkin on ihan kauhea tää matto. Tile and marble. Quite expensive from the look of it. Säätänää, tää on ruma paikka asua. Ja sit tommonen saatana ihme sotkatuoli tuolla nurkassa vielä. Ei se ole marmoria tai kuulattua. Tai sit messinkin pyyhkeenkuutosta telineitä ja sitten joku saatanan sotkatuoli siellä. Mikä on just semmoinen, että sitä ei olisi jaksettu hioa tehtaan loppuun, että siitä tarttuu tikkuja perseeseen aina kun siihen istuu. Anteeksi, kuristaa vähän kurkusta, kun tekee niin pahaa. Tää on se sama vessa muuta. Ja missä me saadaan sulle antidote, kun sä et oikein tykkää tutkia mitään? Sen omenamehun olisit voinut juoda. Tai vetää sitä hunajaa. Nothing out of order in here. I'd best not take anything, though. I'm sure he would notice. Onks täällä mitään muuta saatana kirjastoa kuin se, missä me on oltu jo? Ja miten se alakerran vessa, kun siellähän on se joku... jotain aineita. Tuskin mistään vessan lavuaarilta löytyy vasta-ainetta, mutta...
Syö vaan tota juustoa. Juusto ja hunaja. Hyvä yhdistelmä. Eikä suettu mitään ongelmia. Muutama cream crackerin kun löytäis siihen vielä keksiksi väliin, niin ai että, siinä ei paljon haittaa vaikka myrkytyskuolema tulossa, kun kuolee niin ekstaattisesti. Voisiko joku auttaa mua etsiä? Ettei mun tarvitsisi niinku yksin etsiä tätä. Sitten kun ite pitää tehdä kaikki, kun on kuolemassakin. Kuka teillä jatkaa tutkimuksia sitten, kun me on dödä? Sir, I again must say in my medical opinion, Bellman's universal embrocation is your best chance to counteract the poison. Bellman's universal... Mutta mistä mä semmosen löydän? Birding. Beekeeping. Diary. Kenen diary tää I've already learned all I can. No, ei tää sitten helvettiin. I've already learned all I can. I can't take that apart. Mä voit tässä repiä sen sieltä. Niinku teinit repii omat. Noin. Juttuus. Päiväkirjas. Blores Notebook tuskin auttaa. Tän avaaminen oli kans typerä juttu. Miksi mä en tainnut avata tota? History of the South Devon Coast. Siis mitä helvettiä? Se kuulostaa hänen, kun se olisi joku medical journey tai semmonen medical publishing juttu. Mutta eihän täällä oo mitään semmoista. It's a book holder. Seems like a long time since it's been used. It's a book holder. Nyt olisi hyvä aika löytää siihen vaikka oikea kirja. Nää mitä tässä on, ei oo semmosia. Tonne ei voi katsoa. Boxes. Nothing of use in them. Boxes. Nothing of use in them. Tuskin nyt tonne tarvii. Mennään sieltä ole mitään herkkäämissä sitä kirjoihin viittaavaksi. Tätäkään voisi sulkea. Noin kolme. Ihan perseestä. Kun tänään ei jaksa mennä VV kattoon keikkoja, mutta ensi viikolla on pakko mennä. Tulkaa kaikki katsomaan vasta viiraille keikkoja. Siellä on hyvä viikonloppusetti menossa. Ei siitä sen enempää. Pohditaan sitten taas ensi viikolla sitten lisää, mutta mä haluan mennä sinne kattoon keikkoja pitkästä aikaa. Ja tänä viikonloppuna kun mä oon kissavahti, niin mä menen sinne kyllä, koska mä väsyttää sikana. Mut ensi viikolla tösähtää taas äijä pittiin, kun toi murtunut jalkakin antaa myöten, mutta katsotaas nyt täältä kuule. Antidote. Go to the... Mitä vittua? Go to the apiary and take the bottle of embrocation on the grass left of the path before the curve to the apiary. I'm not feeling so well. I should try and do something about No it. nyt mennään tekemään sille asialle jotain. Nyt turpa kiinni ja äijä liikkeelle. Nyt tapahtuu asioita. Nyt loppuu myrkytyskuolema. Miten tämänkin olisi voinut tajuta, että se on siellä saatana mehiläis... I'm not feeling so well. I should try and do something about it. No, mene eteenpäin. Koko ajan ollaan tekemässä. Se on tänne. Jees, näyttää oikealta. Eli
Go to the apiary and take the bottle of embrocation on the grass left of the path before the curve to the apiary. Mistä vitusta mä tiedän, että tänne jonnekin on vesisateeseen ilmestynyt johonkin polun viereen joku pullo, jossa on mun antidoteni. Tossa! Tuolla! Toi! Tuolla! Mä en pysty tähän peliin ihan oikeesti. Mistä mä tiedän, että tuohon tolpan juureen on tullut joku helvetin antidotepullo, vai onko se ollut siinä koko pelin ajan? Nyt on tosi hyvin naamioitu tonne. Hello, what's this? No niin nimenomaan, aikamoinen sattuma. En olisi uskonut, että löytyy saatan. Bottle labeled Bellyman's Universal Embrocation. Kuulostaa vähän siltä, että lääkäri on murhaaja, voi jumalauta. Some things once done cannot be undone. No, haluatko sä juoda sitä? I can't get them to fit. Missä sä haluat sitä juoda? Those don't work together. Oliko sä et voi helvetti I juoda can't see sitä? anything of interest. No, se on se vittu sun antidote-satana. Some things once done cannot be Mitä mun undone. pitää tehdä täällä? Haluatko sä, että mä otan siitä sormenjäljet? The flower stuck to bits of it. Yeah. Aha! A fingerprint. Fingerprint. Voinko mä nyt vetää sen? I can't take that apart. No, miten sä haluat Nothing else käyttää to see sitä? about that. Viinaanko se pitää sekoittaa? Omenamehu. There is no cause for that. No mennään sit sen lääkärille. Minä helvetti tiedän, mitä tätä pitää tehdä. Ottaa aivoa niin saatanasti, että se löytyy jostain tosta nurmikot. Siis... Miksi kukaan etsisi jotain lääkeputelia jostain nurmikolta aidan tolpan vierestä? Siis mikä puslet oikeutsivat... Hei, pelistä tekijät on varmaan että ei niin, hei tässä on tämmönen juttu kun tää myrkytetään, mutta me unohdettiin laittaa se saatana antidotepullo johonkin, niin mihin me sen nopea tänne heitetään? No heitä se vaikka johonkin saatana pellolle. Joo, tonne vaan randomista. Ja sit tää pelaaja se, hello, what's this? Oh, what is... Vittu. En mä pysty tähän. Ai saatana. Vähän käsittämätöntä. Ei antidoteet ole. Onko se nyt se lääkäri täällä kertomassa? Sir, I again must say in my medical opinion, Bellman's Universal Embrocation is your best chance to counteract the No katsopa poison. mitä mulla on täällä. Mä en osaa käyttää sitä. That doesn't make sense. Miten sä käytät tätä? Print taken from embrocation bottle. Kuinka verrataan This sitä appears to kaikki? match Emily's fingerprint. Emily, saatana. Emilyhän on se, joka kuoli siihen ampiaisen pistoon. Voinko mä nyt vetää sitä viinaa? I don't think that's appropriate. Miten tätä käytet? They don't get along. Eikö toi jotain nestettä? Miten tommoista käy? There is no cause for that. Mä laitan sitä tonne I can't juustoon get them to kohta. fit. There is no cause for that. Pitääkö mun hieroa sitä tänne hunajakennoon? I can't get them to fit. Can't get them to fit. Oikeesti, mitä toi pitää tehdä? Emily's fingerprint, joo. Mutta... Sir, I again must say in my medical opinion, Bellman's Universal Embrocation is your best chance to counteract the poison. Naricot, leave the investigation to me right now and find yourself an antidote. No, mulla vähän niinku on se jo. Mä en osaa Voi jumalauta. Me uunit taas. Näin.
Yllättävää. Click the bottle on narcot. That did the trick. I feel much better now. Ai heti kun sä joit sen. Chapter 7. 4 little sailor boys going out to sea. A red herring swallowed one, and then there were 3. 4 bodies upstairs, 2 down. Can't be very hygienic. Still with us, Narracot? Thalidomide isn't much of a poison if you ask me. Although your face is all flushed. I found the antidote. Thank heavens! The weather is moderating. Might be a chance for a bonfire on ship's rock. Niin. No joo, kyllä mä ymmärrän, että se piti ottaa tuolta inventorista niinku esiin. Ja näin niinku laittaa tähän päälle. Mut se on ihan loogista, sillä nämä pelityössä toimii. Ei tullut mieleen jostain syystä, kun alkoi ottaa päähän. Mutta kun siihen tulee ne rattaan kuvat, niin eikö tämä saatana ratas olisi voinut tarkoittaa sitä samaa, että hei, minä heitän tämän huiviin ja pelastun. Kysynpähän vaan. Tai ainakin mun mielestä se olisi ollut todella järkevää, mutta I followed you and Lombard almost to the top of the stairs. I heard someone below me breathing in the dark. ei sit, So I stays as still as se a on vaan church tavaroiden mouse. yhdistelyä ja availua I hear varten. stealthy steps Ei heading down the pullonavausta ja stairs. juomista This varten. stands investigating, I think. So I creep as carefully as I can back down. I step closer and saw the doctor bending over Wargrave. Did you see the gun anywhere? No, but I smelled the cordite from it in the air. One thing I don't understand. That wig on the judge's head. Where did that come from? Someone borrowed Miss Brent's grey yarn. She told me it was missing. She was extremely perturbed. Something finally broke through that icy shell of hers, eh? I didn't think it was possible. Owen certainly thinks ahead. Who arrived in the dining room after you? Lombard practically on my heels. Then a few seconds later, Miss Claythorne opened the kitchen door. I found that peculiar. You said you knew something about the history of this island. It was bought by that sailing chap, Elmer Robson. But his wife got seasick, poor dear. Loved the bird watching, but not the boating. An American film star named Gabrielle Steele bought it from them after some scandal or other back in the States. She stuck it out for a couple of years, but must have missed the glamour and excitement of Hollywood because she packed it in. Next, the Admiralty was rumoured to have taken it over for some super secret stuff I could never get a line on. Thing that puzzled me was that I found no record of anybody named Owen buying the place. I was going to get onto his solicitor, Archibald Morris, before coming, but he died last week. Died? What was the cause? Still under investigation, but it sounded like poison to me. That is all for now, Mr. Bloor. Hyvä aikakausi, kun on voinut vaan helposti myrkyttää kaikki. Cause of death was a bullet? Yes, directly in the center of his forehead. Never had a chance. Miksi kun se makaa siellä sängyssä, niin ei näy otsassa mitään jälkeä, kun se oli siinä ruokapöydässä, ei näy otsassa mitään jälkeä, jos on ammuttu otsaan valehtelijat lääkäri. Can you give an account of your movements? When we heard Miss Claythorne scream, I naturally went with the rest to investigate. I thought the judge was right behind me. I stood there for a moment, wondering whether I should go up or down. While I was there, I heard the shot. I made my way back to the dining room. He was quite dead. Did you see the gun? No. Who arrived in the dining room after you? Mr. Bloor, I believe. Yes, then Lombard, and finally Miss Claythorne. From the kitchen. I didn't understand that. That is all for now, Dr. Armstrong. What happened after you went upstairs? I went to my room, opened the door. A gust of wind blew my candle out. I tried to move toward the French doors to close them when it felt like a hand on my face. Cold, clammy, smelling of the sea. I thought of Cyril, floating down through the green depths. Oh, Vera. I screamed and ran, stumbling in the dark. I found myself at the service hallway, heard running behind me and rushed in there. Then I made my way down the back stairs every time there was a flash of lightning. There was a shot while I was on the stairs. I went through the kitchen to the dining room. I was the last to arrive. The clammy hand was seaweed hanging from a line. I had a look inside after we
Made the judge comfortable. Just a length of seaweed. Well, whoever strung it up, combined with the generator failing, made a neat diversion designed to separate us. Did you see the gun anywhere? No, I'm sorry. Now is not the time for chatter. Can you give an account of your movements? Just for the record, Wargrave was the one so keen on you playing detective, not me. It didn't turn out so well for him, did it? You won't answer my questions. I didn't say that. Just thought it worth pointing out. My movements? I ran up the stairs behind you and, well, I ducked into the bathroom at the top. The one Armstrong and the judge shared. Curious behavior. It occurred to me that Vera's scream was meant to be a diversion. I wanted to see what everyone would do. In the lightning flashes, I saw Blore head back down the stairs. Narracop was along the hall there. So I went downstairs to the dining room, arriving behind Blore. Did you see the gun anywhere? I saw it in a flash of lightning and scooped it up. I didn't know what had happened then. I realize now you have only my word that I picked it up after the murder. I think you'd better hand that over. I think you'd better not try to take it away from me again. Who arrived in the dining room after you? Vera appeared in the kitchen doorway a few moments later. Are you sure you recognized Owen's voice? All right, Narracott, I'll tell you. I was hired by Archibald Morris, the non-existent Mr. Owen's attorney. He first made contact with me over the telephone. With Morris's voice on that recording, I'd swear to it. Good evening, Mr. Lombard. 5 left, and we don't know which. I know. I haven't the least doubt. I suppose I do know, really. I think I've got a pretty good idea now. I haven't a clue. I don't know about the rest of you lot, but I'm going to go to my room and lock myself in until daylight. Sound plan. I agree. But Patrick doesn't have a room. Plenty of them about, if he doesn't mind sharing. 5 bullets are plenty. Oh, Hugo. I'm so sorry. Self-righteous, smug old hypocrite. Letting Narracott play his detective games with a real professional on the case. He got no more than he deserved. Tähän kun vetää viinaa. Ihan hyvä ratkaisu. Kun on asiallista animaatiota. Mitä sä kattelet koko ajan? Sä tulit sopivasti kattoon siinä. Vittu mikä toi haarakävely on, miksi tolleen kävely? Were you upstairs just now? No. One of them's out of his or her room. Whoever it was went out the front door. I'll follow. Find out who's missing. That's our killer. I need to check everyone's room and find out who's missing. Naurattaa kun yksi on silleen katuu, se Vera on silleen niinku, että on pahoillaan, että se kuoli se lapsi. Kaikki muut on vaan silleen, ansaitsivat kuoleen koviksi. Ja sit mulla oli joku juttu tähän liittyen, mutta mä en enää muista, mutta se juttu oli siinä tosi hyvä. Mikähän se juttu oli? Lääkäri ei oo täällä. Onko se paskalla? Ei. Mites tässä ei oo? Wargrave's body is missing. Interesting development. One I'd better keep to myself for the moment. Mä siinä just sanoin, että miksi se on kadonnut. Marston on ainakin tossa vielä. Dokuta ei ollut täällä. Ainakaan omassa huoneessa. Toi podi on tossa. Toi on tossa. Who is it? What's the matter? It's Patrick. Blore heard someone. They ran outside. I'm checking to see who's still here. I don't think she's in the mood for conversation. Who's there?
It's Narracott. Someone has left the house. Blor's following whoever it is. Well, it isn't me. Lääkäri ei ollut huoneessa. Yksi body on kadonnut. Tää on Bloren huone. Pitääkö sun tuijottaa sitä sänkyä? Niin miten sä nyt voit... Nothing out of order in here. I'd best not Sorry, take Vera. anything though. I'm sure he would notice. Niin. Sopa tehdä käyttää tätä I-nappia. Eikö sä nyt voi tuijottaa sitä sänkyä ja todeta, että lääkäri ei oo täällä? Ei oo paskallakaan. Ei oo koko lääkäri täällä. Totee se jotenkin. Mut kun mun pitää löytää se Blore jostain. Minä en oikeesti jaksais tämmöstä ainakaan yhtään. Se on varmaan se jossain rannalla tai jotain, kun siinä mainittiin se red herring ja jotain bla bla japadia. Went to fishing ja niin poispäin. Ja onks tää nyt menty niin sanotusti kälää? Tuolta. Tuskin se tohon laiturille on lahdattu. Joo. No. These rocks are too precarious to climb. I'd better stick to the path. Jännä kun nyt täällä on taas tämmönen myrskykeijä, tää voi olla ulkona. Okei, tässä on vähän eri tilanne, mutta silti. Sitä ei näytä kovin ihmeistä myrskytä, vähän tihuttaa. No, onks tänne nyt menty fishingiin? Ei. The waves are crashing here with particular violence. With particular violence. Sektio. Luin Seud-lehdestä tänään tuolla Kissavahtina ollessa. Oli tullut itse semmonen posti, otin sen mukaan luettavaksi kirjan lisäksi. Niin viime vuonna astin sen semmosen kissanauha. Vähän niinku roosanauha, mutta semmonen eläinten suojelutyöhön menee. Niin tänä vuonna on ollut semmonen kettunauha turkistarhauksen lopettamisen puolesta. Ja on mennyt muuta ihan ohi, mutta niitä saa vielä ruohonjuuresta. Kannattaa mennä ostaa, koska se menee hyvään tarkoitukseen. Meikä ainakin haluaa kettunauha. Nattukeuha. Haluan tukea turkistarhauksen lopettamista ihan full HD-nä. Euroopassahan on menossa se semmonen koko EU-laajuinen adressi turkistarhauksen lopettamiseksi. Ja kannattaa mennä allekirjoittamaan se adressi, koska se vaatii jokaisesta jäsenmaasta tietyn määrän kirjoituksia, että se voi mennä läpi. Mä en mene tonne ennen kuin mä varmistan, että mun pitää mennä sinne. Only Vera is in her room. Huh? A shadow crept out of the mansion. Blore went to investigate. Time to check the others in their bedroom. Judge Walker's body is missing from his bedroom. Kyllä. Only Vera is in her room. Eikö se Lombardkin ollut huoneessa? Come back and check the bedrooms. Go outside and search. Come back and check the bedrooms. Again, Lombard is back in his bedroom. Look around some more and check on Vera. Vera said that Lombard went to start a bonfire. Vittu, tää peli on ärsyttävä. Millään jaksa tämmöstä, että rämpätään saatana ensin jotain huoneen ovia, tsekataan, sit sut pakotetaan menee tänne ulos juokseen tyhjää ympyrää, koska täällä ei oo mitään. Ja sit kun sä palaat, niin sit se on aktivoitunut sillä, että sä voit taas koputella jotain ovia. Siis tässä ei mitään järkeä, tää on todella typerää pelisuunnittelua. Puhumattakaan edelleen, nyt mua alkaa järjestää se antidotepullo enemmän kuin ne jauhot ja piikkikasvit saakeli. Joku myrkkypullo jossain aidan vieressä nurmen alla.
No sieltähän se löydetään aina. Jos sulle tulee joku hätä, niin joku vitun allergiakynäkin on siellä, niin voi iskeä sitten reiteen. Niin no, mennään nyt tsekkaan se Lombard ja verran sitten. No onko se Lombard nyt täällä? Ei tää oo Lombard edes. Missä helvetissä ne nyt asuu? Täällä. No nyt Lombard ei oo kotona. Yes, box. I guess Owen made sure no clocks in the house are working. This one is stopped. Melkein kaikki noin, mistä ei ole mitään hyötyä pelillisesti, niin voisi olla semmosia, että ne voi kerran katsoa ja sitten niitä ei enää voi katsoa. Stay back. Philip gave me his gun. It's me, Patrick. Where did he go? He wanted me to tell you. Since the wind dropped, he was going to try and light the bonfire. That's a good idea, but he shouldn't try it alone. Then go help him. I'll be safe locked in here with his gun. Okay. Ei vaikeimman kautta kiertää. Varmaan pitää mennä sinne kalliolle. Voisin veikata. Onks vesisade sit jotenkin hyvä? Keli kuitenkin sytyttää jotain tulia. Mä tiedä. Ainakin se savuttaa. Tiedä se on. On se aika saatana hyvä roihu saanut se nyt tehtyä. That's quite a signal fire. Someone should be able to see it. No, mitä mä täällä nyt teen sitten? Quite a signal fire. Someone should be able to see it. Sä tuut tänne katsomaan, että jee, tommonen. No tiedättekö mitä sitten pitää tehdä, kun tulee katsoa tommonen? No sit palataan takaisin sinne kartanolle ja jutellaan kaikille kolmelle uudestaan. Koska miksipä ei? Kun ei se Lombard ollut tuolla, niin sitten kato pitää taittua sit tänne taas, kun juttelee uudestaan samalle saatana ihmisille. Taas koputtelee johonkin oviin. No mikäs meininki nyt on verran siellä sen aseen kanssa? Niin. Jumalauta, mennään sen lääkärille vaikka. No eihän se oo täällä edes. Missä sekin nyt on? Minä en tiedä pitääkö sille edes jutella, toivottavasti ei. No mites ne nuoret rakastavaiset? No täällähän ne kaikki. Any sign of Armstrong? He's vanished clean off the island. Vanished. That's the word. Like some damned conjuring trick. He must be somewhere. No, he isn't. We searched the house too. You must have heard us. He's gone. Clean vanished. Scarpered. Thanks for your time, Mr. Lombard. No ite puhdu yhtään Did you mitään stay toi in your Lombard room the tossa. entire time? Yes, I'm not a complete fool. Did you hear or see anything? Nothing. After I told you where Philip had gone. Until just now, when he and Mr. Blore returned. A good evening to you, Miss Claythorne. Stay safe. Did you find Armstrong? No, he's disappeared. We searched everywhere. Have you and Lombard been together all this time? Yes, I found him up on Ship Rock. That'll do, Mr. Blore. Olisiko joku voinut kertoa mullekin? Eiks tää loppunutkaan tähän tää chapter vielä? What did you do before Blore found you? Crept along Jäikö the siitä joku balcony juttu to Vera's kertomatta? window and gave her my gun. Very generous. Then I went up onto Ship Rock. I set the bonfire ablaze, but someone will have to keep an eye on it throughout the night. Thank you, Lombard. Have you looked in the dining room? No. What is it? What is it now? Only 3 sailor boys are left. Chapter 8.
3 little sailor boys walking in the zoo. A big bear hugged one, and then there were 2. 3 little sailor boys walking in the zoo. I've been all over this island more than once, and I've yet to see a bear. We should stay together in one room. I still have the gun. Wouldn't we be safe then? Possibly, provided you aren't Owen. We can't. One of us has to keep the signal fire on Ship Rock going. And there's something else. Armstrong isn't the only one of us to have vanished. The rest of us are here. Those still alive, yes. Wargrave's body is missing. Huh. I have to admit, not much seems to get past you, Narracott. Oh, how ghastly. We better find it. Vera is safe enough locked in her room with the gun. Law, if you and Narracott search for Wargrave... You mean for his body? Yes, if you like. I'll keep the bonfire going. There's only one path up to Ship Rock. If I keep an eye on that and have a flaming torch close at hand, I should be fine. I've got this. I'll be all right. I'm going to find Wargrave. Would you gentlemen mind escorting me to my room? My pleasure. Fine, Lombard. I'll start looking for Wargrave too. Oh, Patrick. Toi olisi halunnut, että Patrick saattaa sen. Itekin kyllä mieluummin noista kahdesta toisistaan Patrickia ehkä, mutta kauhean kirveä heiluttelija tuli tosta yhdestä. Niin tosi tyhmää, kun mä juttelin tuon Lombardin kanssa, kun aikaisemmin tuossa on voinut jutella kaiken kerralla, mutta totta kai nyt ei varmaan voinut jutella sitä, kun piti puhua kaikille. Ja sit vielä uudestaan Lombardin, koska siitä loppuu chapter, mutta jotenkin semmonen ei tullut mieleen, että sinne jäi yksi juttu vielä juttelematta. Täällä on se yksi karhupatsas, sen mä tiedän. Liittyykö se jotenkin tähän bear hacking juttuun? Vai onko tää joku niinku semmonen nallepano-tyylinen juttu? Missä huoneessa se on? Vaikka se tarkoita kirjaimellisesti, että karhu tulee jotain halaamaan. Vaan se on metafora, niin silti. It's locked fast. Se on se verahuone. Se on se, hei se, eikö se ole se sen Wargrave-huone itse asiassa? Muistaaks mä väärin? Tää se ei oo, tää on lääkäri. Ottakaas nyt. Se ei oo tää. Eikö se on nimenomaan tää? It's a marble sculpture of an elephant. Jotenkin elefantti. Se on sit se Marston. Eikä ookin. Miksi mä etin sitä, kun ei sillä ole mitään väliä? Eikö toi leijona? Jollain oli karhu. Aivan salettiin oli. Onko se Vera sitten? Ei se taitaa olla se Vera. Joo, Vera kuolee. Voisin veikata. Jaha, kai se pitää sitten alkaa tutkimaan jotenkin jotain. Missäs me lähdetään täältä vanhasta kunnon oikealta päin. Katsotaan aula eka. Mä olisin voinut kyllä suoraan aulaan tosta portaista. Aulas. Ei ketään. Täällä. Ei pitäisi olla ketään. Jos kaikki on siellä mihin ne lupas mennä. Täällä on radiokin päällä ja sen Vera ei olisi kiittänyt, että nyt tulee rauhoittavaa musa. Ai että. Mites Studi? Ei ketään. Mites leffateatteri? Mitä mun edes piti tehdä? Hei, tuolla oli joku. What is that? Dead as Hamlet's dad, but not shot. And the body is still warm. Mitä se yksi valehtelija ottaa se reikä? Mä voin sitä lapioa postautua. This is neither the time nor the place. Ota appelsi, eiku omenamehua. That isn't such a good idea. Lasi kätösen ja juoda.
Tuli nää sen nenä, ota nenäkarva irti. Perhaps another time. Se on kahdet goblin korvat. Goblin korva. Hyvästä kepillä. No älä hyvä. Pistä juustoon enää. That isn't such a good idea. Eikö toi voi tehdä mitään? Voinko ottaa sulla sormenjäljet? Perhaps another time. Ja periaatteessa voisin varmaan. Mä laitan syödä korviksen. I don't think that's appropriate. Olisi hyvän näköinen tossa goblin korvassa. Ei tähän syö mitään, sä oot vaan dödä. Alright. Kattele täällä. This is certainly a clue of some sort. Vähän leffaa. Vähän. Haluatko sä katsoa vihjee uudestaan? Nyt kun täällä makaa joku kuolleen. 3 days. I wonder what that was all about. I wonder too. Yes, box. Se meni sinne bonfirelle. Mihin se meni se Blore? Mä en muista yhtään. Mä tiedän, että se yksi meni bonfirelle. Mihin se meni se Blore? Sillä oli se kirves kädessä. Three little sailor boys walking in the zoo, a big bear hugged one, and then there were 2. Nice. That's quite a signal fire. Hei, ei oo Lombardia täällä. Lombard, where are you? My baby. Mitäs kello? Oho, se on kohta 4. Pitää kohta lähteä pari tuntia vielä, niin voi lähteä kissavahteille. Ei täällä kyllä varmasti ole mitään. It's an old windmill. Impossible to say what it powers, if anything. Tuskin mitään. Voi pääsee risteyksen. Täältä pääsee palolle. Kappasta vaan. Mikä se oli? Large hunk of marble. Niin se on se bear statue. Mähän sanoin, että se on karhupatsas jossain. Mä katsoin, että se on joku kuollut rotta, kun se nosti sen ylös, mutta se olikin toi karhupatsas. Ei auttanut kirves tätä jäpää. Looks like his head is caved in. What is it? I heard a cry. It's Blore. His head's been smashed in by a marble clock in the shape of a bear. Oh, but there was one on my... Wait there a moment. It was on my mantle. When Philip escorted me to my room, it must have been already gone. One of you. Philip. Or you. Wait! There's nothing I can do for the victim now. Voisiko antaa juustoa? Anna juustoa siinä. This is neither the time nor the place. No käytät se saatana juusto johonkin. Nyt sulla on sitä paitsi se patsas taskussa, ihan kun sua epäiltäisi nyt yhtään. Missä se Lombardokin nyt on? Ihana etsiä jotain yhtä tyyppiä, että varmaan osu vittu ikinä yksi. Silloin kun oli vielä 10 ihmistä, niin oli hauskempaa juosta tää. Lääkäri ei oo enää olemassakaan. Niin se on kadonnut ihan kokonaan se lääkäri. Sitähän ei oo löydetty vielä edes. Eiks näin oo? Näin oo. Mä menen häiriköimään sitä naista sen parvekkeen kautta. Mä pystyn. Pystynkö? It's tightly locked. Missähän se lääkäri makaa? Se ainakin makaa niinku petaa. Nätisti. Et tuskin tänne pääsee. Locked. No onko se siellä bonfirea nyt sitten? Olisiko tää pitänyt tajuta mennä jotenkin siinä järjestyksessä, että hei, leffateatterissa on kuollut ihminen. Sillä, okei, cool. Hei, leffateatterin lähellä on stadi. Mun pitää mennä stadin ovesta ulos. Kuollut ihminen. Hei, se yksi sanoo, että se menee bonfireen. Mennäänpä sinne, koska se on ainut ihminen, joka aina menee
hengissä ton verkon. Oliko tässä tämmönen logiikka, että olisi pitänyt tajuta mennä tälleen? En uskalla vielä tehdä Big Brain liikettä, koska en oikein luota tohon omaan päättelykykyyni, mutta ehkä se on suunniteltu silleen. Eli nyt meidän pitää hölkätä sinne tuskin tuolla vajassa on mitään. Hölkätään sinne Bonfirelle. Ja jos siellä ei oo sitä lombardia, niin sit kyllä ihan oikeesti mä sanon. Siis tää on ihan kauheeta. Tää peli on niin täynnä typeriä pussia ja tämmöstä väkisin ravaamista, että mä en jaksa. Tässä olisi potentiaalia ollut ihan viihdyttävää naksuttelua, mutta niinku... No okei, point and click -peleihin kuuluu mahdottomat pusket ja ärsyttävät pusket. Ja tässä ne oli oikein semmosia niinku, että se käytännössä vaan piilottu. Mutta edestakaisin juoksu ärsyttää, kun pitää niinku mennä johonkin ulos, että voi aktivoida sisään jonkun tapahtuma ja näin päin. Siis se on pakko grillata juusta. Niinku on pakko juosta sit väkisin edestakaisin. No missä se Lombard nyt ihan oikeesti on? Okei, no oisin varmaan tullut tähän lopputulokseen itekin, jos olisin jaksanut tätä peliä pelata enemmän. Tässä on taktisesti, kun mä oikeastaan haluaisin tämän loppuun. Haluaisin aloittaa tämän Murder on the Orient Express-pelin, koska mä luotan, että jos me ollaan jossain junassa, niin mä ehkä pärjään paremmin. Mutta oikeesti mun piti mennä tänne rantaan kattoon, että se yksi on huuhtoutunut tänne. Yes. Dr. Armstrong, dead for hours. And by the looks of him, he's been in the sea most of that time. Chapter 9. Little sailor boys sitting in the sun. One got frizzled up, and then there was one. Jos teillä varmaan tajuta, kun... Don't try to get in. I'm pointing the gun at the door. I'm not the killer! You're trying to make me believe Philip is the killer. Armstrong's dead. His body washed up on the rocks. And Wargrave is sitting in the screening room, dead again. Dead again on hyvä levy taipo negatiivelta. I swear it. This time he was bludgeoned with the law book he wrote. I think that's how he was originally meant to die. The next rhyme. Two little sailor boys sitting in the sun. One got frizzled up. That means we'll be safe till morning, doesn't it? No one can be frizzled up at night. Niin. Kun se sanoi sitä, että tässä kohdassa aallot lyövät todella väkivaltaisesti kallioon, niin olisi pitänyt arvata, että siihen kohtaan ilmestyy joku kuoleva ihminen jossain vaiheessa, koska siinä on mainittu sana väkivaltaa. Stay away from me! If you try to get in, I'll shoot! No missä se Lombard nyt on? Frizzled in the sun. Oliko me teettiin koko tuon talon? Ei oo kenään ketään muuta kuin me kaksi. Missä tää on joku aurinko? Onko se bonfire sitten? Siellä ainakin voi frizzlaa itsensä. Mä en oo nähnyt koko tyyppiä pitkään aikaa. Se katos vaan tossa yhtäkkiä. Sieltä bonfireilta. Onko siellä laitettu siihen noita raviotyyliä? Pystyy sinne. No mennään kattoo. Mutta se pitää koko ajan käydä tsekkaan siellä bonfire, koska tuossa äskenkin kun mä katsoin tuon... Slick rocks and steep drops. Potentially lethal combination. Go see the bonfire. No jotenkin turhauttavaa mennä tuonne tyhjälle kalliolle katsoa, että joo. Täältä se bonfire näyttää, kun mä ymmärrän, että pitää käydä katsoa, että Lombardia jos siellä. Pitää joka välissä käydä katsoa, että Lombardia jos siellä. Voi jumalauta. Ja kappas vaan, Lombard. Ai nyt se on siellä. Voi oikein tämmönen kunnon CGI-helvetti. No tricks, Narracut, or I'll light you up like Guy Fawkes. Lombard, listen to me. Guy Floyd Fawkes, is dead. nice. Armstrong's dead. So is Wargrave. You're next. You have to be. That may be your plan, but it won't work. There's no way Owen can approach you without being seen. Correct? As we're proving right now. So it must be some sort of trap.
Toi nuotio näyttää vähän pienemmältä tässä demossa kuin siinä peligrafiikoissa. The rhyme. Two little sailor boys sitting in the sun. One got frizzled up. The only thing approaching the sun on this island right now is that fire. Get away from it. Hieno wrestling clothesline. No mikä hefti räjähde sinne oli laitettu? Explosion as much as the next fella, but not when I'm the target. I owe you an apology, Narracott, and my thanks for saving my life. Believe me, I wasn't sure. You out of Vasemman käden kättely harvinaista. Your detecting skills played you false there, old boy. You see, I'm not Philip Lombard. My name is Charles Morley. Got papers to prove it too. Phil was a friend of mine. He committed suicide a couple of weeks ago. I was at his place when the solicitor Morris rang up. It sounded suspicious. I thought it might have something to do with Phil's death. I wanted to get to the bottom of it, so I came along in his place. Besides, 100 guineas is 100 guineas. So you're no murderer? I'll confess I've thought of murdering you more than once the past few days. Listen, Lombard. Morley. I need to ask you a terrific favor. You've earned the right. Can you play dead for a while? Stay out of sight. Vera must be the killer. The jury's still out as far as I'm concerned. But if Owen thinks you're out of the way, he may try for me. Or Vera, if she's innocent. Which is why I have to get back to the house. Say, old man, if you want to get into the house without making a racket, the window to my bathroom is open. I used it to get out on the balcony and, make sure Vera was safe. Uh-huh. Okay, thanks for the tip. Will you lie low? Come running if there's trouble. It'll be a pleasure to return the favor, old man. Chapter 10. One little sailor boy left all alone. He went and hanged himself, and then there were none. I hear a voice. No, voices. They're coming from upstairs. Hyvä toi. I used to check up on Vera sille, jostain satana vessan ikkunasta menee kurkkimaan Bartsille. Kunnon creep stalker. Hei. Kikkeris kokkeris. Tää loppuhan on vaan demoa, jutellaan vaan joka tyyppi. Ai siinä on hirtetty niin joku. Katon nyt sinne oikealle puolelle. Et sä voi olla noin sokee. Siinä on noose. Slipknot. But I don't understand. How can you be here? How could you get into my room so easily? I've always had a duplicate set of keys, Miss Claythorne, as a former and actually the current owner of this house. You own this house? I have for several years. I saw to it that Emily Brent died 2 weeks ago. I took her place for the weekend. My finest performance, I think. Worthy of the Oscar the Academy always refused me. But the bee stings! Hurt like hell and did nothing for my complexion, but Emily Brent was allergic, not me. It's my apiary after all. Who are you? My name is Gabrielle Steele. Oh, God. You've seen my posters in the screening room. The actress. Some scandal in Hollywood. Scandal? Well, I guess if you call trying to kill your leading man a scandal, yes it was. My final picture, Last of the Borgias, something happened. Lillian Borgia, the character I portrayed. One day on the set, suddenly she was inside my head. She wormed her way in. That's the only way I can think to explain it. Telling me to do things. Showing me how. They called it a breakdown. I now like to think of it as a meeting of two minds. But why this elaborate plot? Why kill all these people? Why? Wargrave, of course. He was absolutely right. He was the central character in our little drama. The Edward Seaton trial? Yes, Edward Seaton. My love. My life. We met some years ago when I first came to London to star in a play in the West End. Then, after the incident in Hollywood, I came back to England to rest. They wanted me to rest. Edward and I fell in love. I cannot describe to you the depth of our love. You wouldn't understand. I've seen how you flirted with Lombard and Narracott, playing them off against one another. Did I?
I was frightened and confused. I suppose that's as good an explanation as any. I was never confused. Edward was an innocent man railroaded by that venomous old judge simply to prove a point. That it was his courtroom, his law. 3 days Edward suffered. He couldn't bear the shame or what it would do to me. He killed himself for me. Kirjeet. I wanted Wargrave to suffer Tuleeko those tuossa 3 days, kirjeet? watching as death Kirjeet approached, himself. powerless to prevent it. Cool. But why the rest of us? I met Miss Brent at a resort soon after I arrived in England. Hateful old hag. I think I caught her qualities quite nicely. I heard how she had punished Beatrice Taylor for her so-called sin. Drove her to take her own life, just as Wargrave had driven Edward to suicide. I wanted to extend Wargrave's torture for 3 excruciating days. What better way than to make him watch others die? Crimes committed under his very nose. Deaths he was helpless to prevent. How his ego must have been scraped raw. You researched? Found us all? Others who had apparently escaped justice, like Miss Brent, with the help of my attorney, Archibald Morris. How could he agree to help with such a mad plan? Mad? Madmen kill for no reason, no sense of justice at all. I only killed those who deserved to die. And Morris was a perfect little lawyer, asking no questions as long as the money was good. He'd been responsible for a few miscarriages of justice on his own, so killing him was not a serious moral dilemma. Then the stage was set. We arrived on my island, and the play began. The trickiest part was goading Armstrong into getting so drunk he wouldn't notice the imperceptible pulse that remained after I took the curare. A few bee stings, and then a liberal application of Bellman's universal embrocation to complete the effect. No sen takia se pullo jäi sinne. Causes a Okei, nasty rash. cool. He saw what he expected to see, a severe allergic reaction that can only result in death. You killed the judge twice. Hardly. The first time was some fool scheme he cooked up on his own with Armstrong, so he could pretend to be dead and catch Mr. Owen. I admit stealing Miss Brent's grey yarn and fashioning a wig. Aika just semmonen niin Agatha Christie-mäinen So angry. loppu kehitetty I couldn't tähän, think who että had done it or why. I thought braining him with his kunnon own vittu law big brain and kamaa, the kaikki on chance ajateltu to loppuun asti ja kaikki menee täydellisesti. You'll be arrested. Patrick will catch you. I'll deal with Mr. Narracott presently. Then I'll take poison. This ring I wear is a prop from the Borgia movie. Came in very handy this weekend. First for Marston, then Ethel, then my own curare. And now, here we are. Once I'm dead, you can hang yourself and complete the rhyme. And if I refuse to hang myself? My dear, what do you think will happen to you if you're the only person found alive on an island with 10 dead bodies? If you don't hang yourself, the law most certainly will. Patrick! Voinko mä ylärä sitä nyt jollain? Mä voin puhua. Mä voin iskeä sitä tajukankaalle. Tolla voi. Sillä voi antaa vaikka mitä tavaroita. Mitäs me ylärään vittu lapiolla? I have to do something fast, but that isn't it. No laita siihen korvakoru, se yllättää sen. I have to do something fast. Mulla ei paljon tavaroita. Mitähän tuolla korvakoruakin tehdään? Eihän tosi paljon varmaan kaikkea tekemään. Ota omenamehua. I have to do something fast. Ja That rauhoitu. isn't it. Hei! Mulla olisi joku Gabrielista, eikö tää ei ottanut tätä mukaan, kun sanoit, että se oli paskaa. I have to do something fast, but that isn't it. Ota sormenjäljet. I have to do something fast. Anna but juustoa, that nyt isn't sitä it. juustoa. I have to do something fast, but that isn't it. No. Toi varmaan kattoo toi Veera siihen, että tee nyt vittu jotain. Joo, mä kokeilen tavaroita. Ota ihan hiisisti. Joku leiman sen I otsa. have to do something fast, but that isn't it. Mä annan sitten natsi. I have to do something fast, but that isn't it. Lightbulb I päähän. have to do something fast, but that isn't it. No mä puhun sille sitten. I can't risk grabbing for the gun. She'd surely get a shot off before I reached her. No mitä helvettiä mun pitää tehdä? Mä menen pois. You killed her, Narracott. No pois ei ois kannattanut ainakaan lähteä. Voi jumalauta. No miten se tohon lensi? Tohon? Ei voinut lentää tohon. Hei, ihan oikeesti. Mikä helvetin voltilla? Ei tolleen mennä hirtosiin mukaan.
Sitä paitsi se ensin niinku selkä edellä, eli sen pitää niinku flippaa jotenkin. I mean, Morley. My pleasure. Law's confession should easily exonerate your brother. I owe you one. After saving my life? We're not even, old man. I still owe you. You remember to look for Charles Morley in the London directory if you ever need anything. As far as I'm concerned, you're a better man in a tight spot than Lombard ever was. So long. Mä oon aina luullut, että Briteissä on taksit semmosia mustia ollut tohon aikaan, mutta toi on ainakin keltainen. Silence, please. I have prepared a special reward for you. The original ending to our little story is somewhat different than the one you have just experienced. If you can complete the final puzzle, childishly simple really, you will be able to learn the original solution to "And Then There Were None," as Dame Agatha Christie first wrote it. Interested? Then your first step is to make your way to the dining room for a final treat. No kuule, kokeillaan tehdä tää viimeinen pussi, mutta tosiaan toi ei oo ihan se, miten se kirja loppuu, mutta ihan jännä lopetus. Täällä siis lukee, kun mä tuossa katsoin, different endings are seen depending on who is saved and who died. Narracott, Lombard and Vera are saved. No, Vera kuoli. Narracott and Mori are saved, se oli se meidän. Narracott and Vera are saved. Narracott alone is saved. Eiku niin. Mut miten toi Lombard kuolee? Voiko sinne Bonfire pidä mennä ja sen työntää sen automaattisesti pois siitä? Miten saadaan Narracott and Vera? Ja miten se sille naiselle, se Gabriel Steele, jos pitää tehdä, koska... Mikään mun tavaroista ei oikein kelvannut sille, mutta... No en mä kyllä käynyt kaikkea läpi, mutta se, että avasi sen oven siellä takana ja lähti poispäin, niin se ei ollut fiksu liike, koska se Vera kuoli. Mä en voi sillä enää mitään, se Vera kuoli. Me nähtiin nyt käytännössä tyyliin paskin mahdollinen loppu. No ei ihan paskin mahdollinen loppu, mutta melkein paskin. Ainahan nämä menee ekaan tällä. Jos aloitat jonkun Silent Hill, niin eka loppu mikä tulee on salettiin paski. Tosin Silent Hill 1 mun mielestä se paskin loppu on yksi parhaimmista, koska se on vaan siinä autossa ja kaikki oli vaan unta. Vaikka kaikki oli vaan unta, niin vähän klisee, mutta silti. The last little sailor boy. The last little sailor boy. Pitääkö sille äänijutulle tehdä jotain? Tai siis sille gramofonille? Silence, please. Ei, et puhu kaikkea alustusta. The original ending to our little story is somewhat different than the one you have just experienced. If you can complete the final puzzle, childishly simple really, you will be able to learn the original solution to "And Then There Were None," as Dame Agatha Christie first. And then there were none. Then your first step is to make your way to the dining room for a final treat. Jees, sehän meni yllättävän nopeasti. Final ending. Liittyy saavettiin johonkin elokuviin nyt. Toi jyttää tonne. Noin, se vaan nosti käden, vaikka se oli tuolla katoraissa ja se tuli alas. Vittu mikä Harry Potter saatana. Simsalabim. Laitan tähän joku leffan. Untitled Reel of Film, se kuulostaa ihan siitä, että se on. Onks toi Dame Agatha Christie? Eikö se ratkaista tuli? Looked like a home movie of some sort. I can't open it. It's locked. What? Place the last sailor boy on the small footprint at bottom right corner of the cabinet. Toho. Mä nyt katoin sen, koska mulla ei riitä nyt kiinnostus, mutta Niin sit tän pitäis olla auki.
Jesus sentään. No ois se ollut ihan arvattavissa ja ratkaistavissa, mutta... The film has been spooled. Tää on muuten väärin. Looked like a home movie of some sort. Jep, se oikein se, kun mä otin sen tosta pois, niin se alkoi vilkkumaan tässä, eikä se ei olekaan se, mikä me löydettiin tuolta. Vaan se on Hello Again. I don't think that's appropriate. No ei varmaan, kun sun pitää ottaa se paska vanha siitä pois. The film has been spooled. From my earliest youth, I realized that my nature Näinkö se on tehty? I have an incurably romantic imagination, and it was for this reason that I adopted a rather childish and unreliable approach, writing my confession, enclosing it in a bottle, and casting it into the waves. There is 100-to-1 chance that this confession may be found, and then a hitherto unsolved murder mystery will be explained. Another trait born of my contradictory nature is my sadistic delight in causing death. From an early age, I knew very strongly the lust to kill. And yet, I was also indoctrinated with a strong sense of justice. I have always felt that the innocent should be spared and the guilty punished. With this mental makeup, it was inevitable that I would adopt the law as my profession. After ascending to the bench, I found that most of my baser desires were quenched in a legal and just way. And yet of late, I have felt a nagging urge, one that will not free me from its insistent grip. That is the urge to commit a murder myself. I fancied myself an artist in crime, and my imagination waxed secretly to this colossal force. However, I was restrained by my innate sense of justice. The innocent must not suffer. And then, quite suddenly, the solution came to me. I would punish those that the law could not touch. In my years on the bench, there were many cases that frustrated my will. Cases wherein I knew the accused to be guilty, and yet the evidence was such. Kirja on ihan hyvä, kannattaisi tosiaan lukea, mutta en mä nyt olisi jaksanut ihan näin paljon tätä loppua tässä kuunnella. That were quite untouchable within the confines of the law. So I determined to commit not just one murder, Vitsi, tää nousee korkealle. Mä voin ikinä tietää näin korkealle. on a grand scale. A childish rhyme of my infancy came back to me. The rhyme of the 10 little sailor boys. Something about it fascinated me. The inexorable diminishment. The sense of inevitability. And so I began, secretly, to collect victims. I will not go into detail about how this was accomplished. Suffice to say, I was convinced of the guilt of every one of my victims, and I knew enough about them via my connections to be able to lure each one to Shipwreck Island with an appropriate bait. And now to the mechanics of the actual crime. Oh god. In what I took as a sign, No katsotaan nyt, kun aloitettiin nyt ihan oikeesti. Tää on siinä mielessä hyvä Agatha Christie kirja, kun tää ei mikään Herkule Poirot tai Neiti Marple juttu. Tää on vaan tämmönen yksittäinen case ja siitä mä tykkään. Vaikka Herkule Poirot on hieno hahmo, mutta silti kivempiä tämmöset yksittäiset caset. Tässä on samaa Big Brain paskaa, mutta tässä on vaan tää rikollinen. On se Big Brain. Mikä on mielenkiintoisempaa kuin se, että Herkule Poirot on aina se Big Brain. 200 IQ-tyyppi. The first death had already occurred. Archibald Morris, a shady little dope peddler, had tää meni nyt läpi tää. Mä nyt höpätän tohon päälle, kun mua ei kiinnosta se ainakaan yhtään tällä hetkellä. And then there were none meni läpi. Peli numero 1 tästä. Ei varmaan näkynyt edes siinä kamerassa. Tuo on sininen. Seuraavaksi meillä on Murder on the Orient Express. Eli idän pikajunan arvoitus suomeksi. Ja aletaan pelaa sitä. Mä asennan sen tänään ja varmaan huomenna aloitan pelaa Murder on the Orient Express. Niin kuin englantilaiset sen sanoo.
Tää oli ihan hyvä peli, tässä oli vaan typeriä juttuja. 3 tosi typerää juttua. Muutamat muutkin typerät jutut. Esim. Se, että pitää juosta taloa ympäri silleen, että aina aktivoituu joku juttu ja sä löydät uusia tyyppejä uusista paikasta, se oli typerää. Jauhoista pattereiden löytäminen oli todella typerää. Vuohien piikkikasvien syöminen, kun sen hukuttaa siiderin, oli todella typerää. Vasta-aineen löytyminen jostain saatanan nurmikon seasta oli todella typerää. En hyväksy yhtäkään näistä puzzlena, vaan suoranaisena vittuiluna, mutta toisaalta se on point and click -pelien luonne, joten hyväksytään. Annetaan tälle semmonen vahva 3/5. Erittäin mukava kokemus, mutta todella turhauttava aika ajoin. Plus se, että mä oon niin tyhmä, että mä tajuan näitä. Siitä lähtee 1 piste, koska mä oon niin tyhmä. 3/5. I slipped my last dose of poison into Miss Brent's coffee. It was enough to render her unconscious, and I returned a short time later to inject a strong dose of cyanide into her. It was just after this that I intimated to Armstrong that we must carry our plan into effect, that I must appear to be the next victim. This would, perhaps, rattle the murderer, and at any rate, would allow me to move about the house and spy on whom I wished. A gunshot and some red mud on the forehead was all it took. After all, it was only Armstrong. Ajattelin leipoa tässä tuolla kaveriluona, kun menen sinne kylään, niin voi jättää sitten muutaman palan sinne sitä, ettei tarvitse ihan kaikkea itse syödä. Mitäköhän sitä leipoisi? Jonkun juustokakun voisi tekasta. Joku semmoinen, mihin tulee joku suklaaganache tai jotain muuta hienoa päälle. Tää ei lopu ikinä, tässä saattaa joku kirjan viimeiset 10 sivua tai jotain. Once at the cliff, I uttered an exclamation. Leaned over the cliff. Wasn't that the mouth of a cave? He leaned right over. A swift push sent him quickly into the heaving sea below. He took the red herring all right. And now came the moment I had anticipated. 3 people who were so frightened of each other that anything might happen. And one of them had a revolver. I watched them from the windows of the house. When Blore came up alone, I had the big marble clock poised ready. Exit Blore. From my window, I saw Vera shoot Lombard. I always thought she was a match for him and more. I then immediately set the stage in her bedroom. It was an interesting experiment. Would the knowledge of her own guilt, the hypnotic suggestion of her surroundings, and the nervous tension of having just shot a man be enough to coerce her into taking her own life? It was. Vera Claythorne hanged herself before my very eyes as I stood in the shadow of the wardrobe. And now I shall finish writing this. I shall enclose it and seal it in a bottle and throw the bottle into the sea. Why? Yes. Why? I suppose I have a pitiful human wish that someone should know just how clever I have been. I must go now and finish this. It is essential that my body be found in accordance with the record kept by my fellow victims. My own life is of no consequence. My doctors tell me I have a month to live at most. I do not wish to die the death of the invalid patient, steeped to the gills in drugs, culminating in a complete loss of human dignity. I will instead be found laid neatly in my bed, shot through the forehead. No nyt sitä on ammuttu down, there will come from the mainland boats and men, and they will find 10 dead bodies and an unsolved problem on Shipwreck Island. Signed, Lawrence Wargrave. Voihan sotahauta sentään. Ihan kiva sinänsä, että tähän peliin oli tehty niinku oma... No niin, ja sit lopputekstit vielä, herra Jeesus sentään. Niin, tosi kiva tavalla, että tähän oli tehty oma lopetus. Tää ei ollut ihan niinku identtisen kirjankaan, niin ei ollut heti silleen, että joo, näinhän se menee. Mä olin tehty vähän erilainen. No aina kiva.
Vaikka semmoinen uskollinen teoskin on hyvä esimerkki. Toki sitten jos tietää mitä tapahtuu, niin vähän niin kuin tietää. Toki ei nyt puussilla ei voi tietää ja miten toiminta aktivoi noita kohtauksia. Kuitenkin Fabio Cerutti, Carlos Matteo. Tää on 2000-luvun alusta, että se tuskin on kovin pitkät lopputekstit. Varsinkin kun ei mikään maailman isoin firma edes kyseessä. Vassa Contoulis. Tää on kyllä sinänsä hyvä peli, että tässä ei tavallaan ollut mitään bugeja, eikä mitään semmosia niinku pelattavuudeltaan huonoja juttuja. Peli toimii, testaus toiminut, kaikki tavallaan toimii. Eihän sillä voi mitään, että puuskeista on tehty ihan helvetin inhottaviksi tai jotenkin typeriksi. Sehän on vaan huono pelisuunnittelua, mutta niin pelinä tää toimi hyvin. Ja vielä Windows 11 aivan niinku italialaiset sanois. Mamma mia, Conque Communications. Enzyme Testing Labs. Special thanks. Eipä ole monta. Granny 3D. Mikä vitun Granny 3D? Kuka sä otan pornovideo mestalta? Sairasta. Mä googletan nyt mikä on Granny 3D. Onko se joku 3D? Tommonen softa homma, niin kuin joku pink video. Granny 3D. Rad Game Tools, on se. Granny 3D. Granny has always had the most efficient and flexible animation system in the industry. And now it has a suite of tools your artists are going to love. The Granny Animation Studio. Granny has built too. Interested, we're convinced that Granny will make developing your game easier. 91-2022 Epic Games Tools. Rad Game Tools. Bing Videohan on ihan todella paljon käytetty. Udo Telemetry. Naurattaa toi Granny 3D kyllä. Mitä helvettiä. Hyi saatana mitä kuvia tulee Granny 3D character. Hyi älkää kattoko. Järkyttävää. En laita tähän näkyviin. Ja nyt lopetan tämän pelin ensi kerran idän pikajunan arvoitusta ja se on sieltä näkemiin.